Ollaan umpikku. Jos on joukko täällä apua, voi vittu! Tikutetta. Puuta tavarat pois, on kevyempi. Juokse. Vittu. Mennään katsomaan, mikä se oli. Siellä kulmassa ois Mikä tuo ääni? Avaa. Kattomassa sitä se on ihan vittu hirveen näköinen se kaveri. Se on kunnon jojo. Sitä pitää kahtoa! Se on se. Ja vitun meemiksi tai toimi. Tuli vittu. Siksi aikaa pitää käydä pihalla, et se räjähtää. Ootellaan taas, et se räjähtää. Niko jäi vahvasti. Mikä se oli? Se perääntyi. Abortti missio, vittu! Apua, vittu, pojahta 2 tyyppiä, keike. Täällä ovi mikä on lukossa, me saadaan varmaan. Ei vittu, mä otin aukse! Tuolta kuuli joku vittu huulu. Vittu juoksu. Avaa se ovi, saatana, älä jätä minua tänne! Hyi vittu, mikä se oli? Se on siinä! Tänne nurkkaan! Vittu homo! Ovi on lukossa! Hyviä klippejä. Mistä mä vasta vittu? Hyvin kerkiä. Joo. Vittu se lähtee. Sinäkin oikein ja nyt vasemmalla minigani. Nyt tulee äkkiä. Nyt tulee juukka vähän hakkaus. Okei. Lähtikää sitä kannaa ärkki. Juoksi. You have Partikainen! Ei! Se juoksa! Sä et saa vittu. Ei vitu. Siellä esineitä ihan vituusti meillä. Se on ihan vituun pitkä, se on ihan hirveä tunneli sieltä. Kato kun tuolla toisessa portassa. Se tulee alaspäin, kyllä me lähetään. Juu, juuri Se kattoo meitä. Tulee tänne! Jos on alakerrassa, niin me päästään. Ai ovi. Hyppää tänne. Kyllä huono siinä. Vielä tavarat. Loppuu akku kohta. Mennä lopu. No pitää se kokeilla. Tehas. Ui, eka hyppy. Joo. Ei saatana. Niin se, joo. Sano kun sä katot sitä. Tänne. Se on takahtanut, jos sulla on punainen. Oi! Poka! Päivä mitä vittu sinne puut alas!
Vittu Hartikainenkin kuollu, vittu! Otti varmaan sen päälle. Aha. Jaa. Se jäks. Ne kotkii miinissa oli. No niin, nyt kuolee. No ei se mitään, meillä on vielä päiviä jäljellä, me ei tarvii kuin yksi. Ei vittu! Ei saatana! Haittaa vittuun täältä. Kyllä se liikkuu, vielä on henki pehissä. Ei se kerkeä aluksi. Just kerkeä. Joo, se joo, ei kenen. Epa. En tiiä, saatana, kun se rupes ahistelemaan. Vittu, ottakaa! Mikä tulee, mikä tulee? One eternity later. Mikä se on?